Hei, tapahtuma Tarja täällä taas vinkkaamassa. Tällä kertaa autan sinut alkuun tapahtumakalenterin widgettien käytössä. Aloitetaan valitsemalla päävalikon kautta kohta widgetit. Valitse widgettisivulla luo widgetti. Täydennä ensimmäiseksi widgetin perusasetukset. Anna widgetillesi aluksi tunnistettava nimi, jotta löydät sen widgettilistalta. Kirjoita seuraavaksi widgetin asennussijainti. Osoite kannattaa kopioida suoraan sivustosi osoiteriviltä. Varmista, että osoite sisältää myös sen alkuosan. Voit perusasetuksissa valita myös muun muassa haluamasi widgetin näyttömuodon. Siirry sisältövälilehdelle. Voit nyt valita sisältöjä joko kategorialla tai järjestäjällä tai paikalla. Aloitetaan vaihtoehdosta valitse sisältöjä kategorialla. Kategoria-valinnassa sinun tulee valita sisällön aihealueet sekä mahdollinen sisällön aluerajaus. Rullaa sivua alaspäin ja valitse näytettävät sisällöt. Jätä alku- ja loppupäivämäärät tyhjiksi. Sen sijaan sisältöjen järjestys on hyvä valita tarkoituksenmukaiseksi. Toinen mahdollinen tapa on valita sisältöjä järjestäjällä tai paikalla. Valitse ensin järjestäjien tai paikkojen sivuja. Plusmerkillä voit lisätä sisältöjä listalle. Valitse vielä lopuksi näytettävät sisällöt sekä haluttu näyttöjärjestys. Voit nyt valita esikatselun. Kun widgetti näyttää hyvältä, voit kopioida skriptin omalle sivullesi. Muista lopuksi vielä käydä julkaisemassa widgetti klikkaamalla julkaise painiketta. Tämän valinnan löydät widgettien pääsivulta. Hyvältä näyttää.